Katsotaan vähän muutamia nosteita viime vuoden osalta. Operatiivisesti vuonna 2023 oli erittäin onnistunut vuosi. Me saatiin hyvin monta, ää, aika isoja hankkeita viety onnistuneesti eteenpäin ja operatiivisesti aikataulussaan. Muutamia esimerkkejä tästä on, on maanpuhdistushanke kuvaitissa, joka on lajissaan maailman suurin tämän tyyppinen maanpuodistushanke. Tässä kuvassa näkyy aumat, missä on, on tietty osa sitä prosessista, missä käytetään mikrobia, joka, joka ta, niin syö tavallaan sitä ä, ä, epäpuhdasta maaperää ja jotta, niin sitä kautta saattaa sen myöskin semmoisen kuntoon, että voidaan uudelleen käyttää. Toinen merkittävä hanke on meidän ympäristösuojelupalveluhanke Saudi-Arabiassa missä toimitaan paikallisen, paikallisen niin kun, organisaation kanssa yhteistyössä. Ollaan perustettu kolme niin tukikohtaa pitkin Punaisen meren rannikkoa ja huolehditaan siitä, että rannikko pysyy puhtaana ja meillä on valmius ja asiakkaalla on valmius toimia siinä tapauksessa, että, että jotain yllättävää tapahtuu. Kolmas hanke, joka on, on mielenkiintoinen, missä on meillä on sellainen avaus, että Bangladesissa yhdessä paikallisen toimijan kanssa niin, niin perustetaan äh, äh, ympäristösuojeluteknologiaan keskittyvää ja myöskin äh, satamajätteen tai oikeastaan laivoista peräisin olevaa jätteen käsittelylaitos, joka tulee toimimaan äh, Monglaportin satama-alueella. Tämä on lajissaan ensimmäinen meidän, meidän osalta ja, ja tässä nähdään myöskin mahdollisuuksia edetä niin kun, kun päästään tästä eteenpäin ja, ja ympäri maapalloa on tämän tyyppisiä tarpeita myöskin noussut esille. Neljäs aihe on muovin kemiallisen kierrätyksen laitos, joka, jonka rakentaminen käynnistyy viime vuoden aikana ja on määrää nyt tämän H2 sen aikana saattaa valmi, valmisia, valmis ja niin sitten alkaa sen laitoksen ylösajo. Ja siinä me ollaan tänään esimerkiksi julkaistu yhteistyö Remeon kanssa, joka tulee toimittamaan meillä raaka-ainetta. Ja meillä on myöskin Offtakerin kanssa jo ö, sopimus olemassa, eli Shell, joka tulee, tulee hyödyntämään sitä raaka-ainetta, joka me tuotetaan heille. Eli nesteytetty muovi, joka, joka sitten menee raaka-aineena eteenpäin heidän, heidän, asiakkaille. Erittäin tärkeä asia, joka, joka ta, niin ympäristösuojeluteknologia on meidän portfoliossa, niin, niin viime vuonna niin kun suurin osa meidän uusista tilauksista muodostui nimenomaan tästä tämän alueen myynnistä, joka muodostaa kuitenkin suurin osa meidän meidän pitkä aikavälin referensseistä ja perustana tähän, tähän meidän nykyiseen hyvin mielenkiintoiseen tilanteeseen. Esimerkiksi ympäristösuojelupalveluprojekti, joka on Saudi-Arabiassa. Sitten haasteita tämän vuoden osalta geopoliittinen tilanne aiheutti tietyillä markkinoilla haasteita ja silloin Palataan siihen vähän myöhemmin, kun puhutaan Amerikasta, mutta myöskin, tämä voi kääntää myöskin mielenkiintoiseen suuntaan ja että niin, mitä tapahtuu nyt näissä golfmaissa, missä tota, niin, tilanne on hyvin haastava ja myöskin synnyttää kysyntää, jos ajattelee meidän, meidän toimintaa ja se tulee olemaan hyvin keskeisessä roolissa, kun katsotaan eteenpäin. Ja mitä Mika, Mika, meidän hallituksen puheenjohtaja, myöskin mainitsi, että tässä loppuvuotta kohti niin laskettiin liikkeelle joukkuvelkakirjalaina 25 miljoonaa, joka on osana sitä meidän, meidän vihreää siirtymää ja, ja tukea sitä puolta, ja sitten siirryttiin Nasdaqin pörssilistalle. Eli muutamia nosteita sen osalta. Kuten sanoin, niin, niin vuosi oli operatiivisesti erittäin hyvä tilauskannan osalta, niin vaikkapa markkina oli hyvin, hyvin aktiivinen ja me oltiin hyvin äh, useissa tarjouskilpailuissa mukana, ei ollaan hävitty, vaan tilaukset on siirtynyt. Ja, jotta niin, nähdään se, että tilanne pysyy erittäin mielenkiintoisena ja aktiviteetit on hyvin korkealla tasolla. Mutta viime vuoden osalta niin, niin siirtyvien tilauksien osalta niin vaikutti myöskin liikevaihtoon, joka, joka pysyi, pysyi ää, ää, oli 4 prosenttia alhaisempi kuin mitä oli, oli ta, niin vuonna edellisenä vuonna. Ää, jos ottaa tästä niin kun, ää, kurssivaihtelut pois, niin noin miinus 1,5 prosenttia jäi sitten niin eroa tähän edelliseen vuoteen. Myöskin tilausten ö, ö, haasteiden osalta niin, niin, vaikutti myöskin tulokseen. Ja, jotta niin se näkyy myöskin tässä niin kun saatujen tilausten osalta niin viime vuoden osalta. Ö, isojen projektien osalta, jos ajattelee Kubait niin vaikutti myöskin sitoutuneen nettokäyttöpääomaan, joka me nähdään, että, että mahdollisesti niin kuin huippu on saavutettu ja ollaan siirtymässä positiivisempaan suuntaan sen osalta. Jos katsotaan ää, jakauma niin markkina-alueiden osalta, niin tässä näkyy selvästi se, että jos ajattelee Middle east afrika alueella niin nää, nää Kuwaitin ja Saudi-Arabian projektit niin, niin on, on painoarvoissaan niin kuin aika korkealla. Ja sitten ne poliittiset haasteet, Amerikasin osalta ja, ja vielä tuota, niin Etelä-Amerikassa niin on vaikuttanut siihen, että sen markkina-alueen osalta niin ei päästy, päästy sille tavoitetulle tasolle niin kuin viime vuoden osalta. Tuoteportfolion osalta laitteet, palvelut, niin tässä näkyy semmoinen hyvin, uskotaan, että tulee olemaan semmoinen tyypillinen jakauma näiden välillä. Eli suurin osa tulee palveluista, mutta sitten myöskin, että laiteliiketoiminta tulee olemaan meidän, yksi meidän niin kuin tärkeimmistä alueista myöskin jatkossa, ja, ja siihen panostetaan ja, ja pidetään huolta, että sen, sen osalta niin kuin, niin, niin ne, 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 laitteet saadaan, saadaan myyty, ja sitten myöskin se, että se myynti on myöskin erittäin vakaalla pohjalla jatkossakin tuotelinjojen osalta, niin maanpuhdistus, ennallistaminen, niin esimerkkinä taas kuvait tai mitä tehdään useimmissa paikoissa Etelä-Amerikassa, niin, niin, on yksi niistä isoista hankkeista, joka on myöskin historiallisesti ollut meillä vahvana. Ja sitten ympäristösuojelun osalta, niin myöskin vahva alue meillä niin historiallisesti, Uutena alueena materiaalin kierrätys, missä on tuota niin, Bangladeshin satama, hankkeen osalta, missä perustetaan jätteen käsittelylaitos ja myöskin tuodaan, tuodaan ympäristösuojelupalveluja, niin se liittyy tähän alueeseen plus, plus sitten Kilpilahden muovin kierrätyslaitos. Eli tämä, ja sitten vielä veden käsittely on kolmantena asiana tässä materiaalin kierrätysliiketoiminnassa, joka uskotaan, että tulee olemaan isommassa roolissa, kun siirrytään eteenpäin. Henkilöstön ja osalta, niin tässä näkyy kaksi esimerkkiä, että läpi koko vuotta niin 658 henkilöä jakautunut hyvin tasaisesti niin kun Amerin ja Meafin välillä ja sitten Euraasi niin kun uutena alueena, jossa, jossa tota, niin, no, nämä isot, isot hankkeet ää, niin vaikuttaa Amerin ja Meafin ja sitten Euraasin osalta, niin se on aika pitkälti li laite liiketoimintaa ja sitä kautta vähemmän, vähemmän henkilöstöä. Ja, jotta, niin, ä, kohti loppuvuotta niin meillä oli semmoinen ympäristösuojelu, hanke Ecuadorissa, joka hetkellisesti nosti, nosti myöskin henkilöstön määrä kohti loppuvuotta, ja se vaikuttaa tähän, tähän eroon niin kuin läpi koko vuotta kohti niin kuin loppuvuotta. Kuten mainittiin alussa, niin konsernin johtoryhmä on uudistettu. ja Nyt meillä on jokaisessa markkina-alueessa erittäin kokeneita vetäjiä, joilla on pitkä kokemus, yli 25 vuotta kokemusta niin kuin omasta markkina-alueesta ja, ja palvelubisneksestä ja myöskin isompien kokonaisuuksien myynnistä. Ja sitähän ollaan, ollaan, ollaan kerrottu myöskin, että markkina-alueiden suurin tavoite tässä eteenpäin on nimenomaan pitää huolta, että asiakkaiden kanssa ollaan tosia, todella lähellä ja, ja pystytään tukemaan heitä ja, ja viemään meidän myyntiasioita myynti, asioita sitten eteenpäin markkina-alueiden osalta. Sitten ää, toisia, joka on tullut tässä mukaan, niin ää, Juha Korhonen, joka ottaa, on ottanut vastuukseen niin kuin toimitusketju ja projektitoimitus. Juha on meidän, organisaation sisältä ja, ja ollaan todella iloisia, että, että niin kun organisaation sisältä ollaan pystytty nostamaan vahva henkilö, joka pystyy sitä vie, aluetta viemään eteenpäin jatkossa. Sitten talousjohtajana, niin Vesa Leino on noussut, noussut, meidän, tai tullut mukaan meidän joukkoon ja, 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 ja sitten vie, vie sitä aluetta vahvasti eteenpäin. Muita henkilöitä sitten on, on ollut vähän pitempään tässä mukana, mukana niin kuin meidän johtoryhmässä. Eli, eli johtoryhmä on, on kasassa ja katsotaan niin kuin luottavaisesti eteenpäin, ja, ja tällä, tällä joukkueella niin, niin edetään. Kestävä kehitys, joka on olennainen asia meidän, meidän toiminnassa. Jos katsotaan, niin ne, ne ne tarjoamat, mitä meillä on ympäristösuojelun osalta, maanpuhdistuksen ja ennallistamisen osalta ja sitten myö, sit viimeisenä niin materiaalikierrätyksen osalta, niin kestävä kehitys on näissä kaikissa mukana. Jos puhutaan ilmastonmuutoksen estämisestä, ympäristön saastumisen torjuminen, merellä, maaperällä sama asia, vesivarantojen suojeleminen, ja sitten kiertotalouden edistäminen. Niin nämä kaikki asiat on ytimessä näissä jokaisessa tarjoamassa, joka meillä on, on, on niin edustettuna ja joka me viedään vahvasti eteenpäin globaalisti. Kasvustrategia. Meidän strategiakaudella niin meillä oli viisi päätavoitetta tai meillä on viisi päätavoitetta ja, ja vahvat yhteiset arvot intohimo, innovaatio, luottamus. Me ollaan viety asiat erittäin määrätietoisesti lähi eteenpäin. Me ollaan oltu historiallisesti läsnä laitemyynnin osalta ja nyt tämän isompien kokonaisuuksien osalta niin kun viety sitä asiaa eteenpäin. tämä on osana, miten lamoron niin historiallisesti niin kun mennyt uusille alueille ja saanut vahva jalansijaa, kasvattanut luottamusta asiakkaiden silmissä ja vienyt liiketoimintaa eteenpäin. Ja tässä voi ehkä mainita että jos ajattelee Saudi-Arabian projekti, joka nyt on on, niin kuin, on vo, tai siis sopimus on voimassa tämän kesän, kesäkuun lop, kesäkuun mennessä ja, ja niin nyt jo keskustellaan, keskustellaan jatkoista ja, ja niin ollaan luottavaisia, että asiakkaan silmissä niin me ollaan hyvä kumppani sen aiheen osalta. Me ollaan myöskin katsottu, että vaikka ja kun meillä on ongelmanratkaisun kulttuuri meidän, meidän organisaatiossa ja tämä on historiallisesti niin kuin hyvin vahva asia, ja myöskin ne asiakkaiden silmissä, niin meitä nähdään ongelmanratkaisijana. Niin sen, sen lisäksi niin meillä on nyt tämän strategiajakson aikana äh, varmistettava, että saadaan, saadaan enemmän tehokkuutta irti nykyisestä toiminnasta, myynnistä. Ja myöskin ne prosessit, joka varmistaa sen, että, että hankkeet, Onko sitten niin laitehankkeita tai sitten isompia kokonaisuuksia, ne viedään strukturoidusti eteenpäin. Seuraavassa vaiheessa, kuin niin mainitsin aikaisemminkin, että miten laajen, niin päästään uusille markkinoille ja miten, miten se, ne askeleet tehdään, niin nimenomaan, nimenomaan ollaan läsnä, laajennetaan ja, ja tuodaan isompi isompia kokonaisuuksia, isompaa tarjoamaa asiakkaille, asiakkaille tietyille alueille. Ja siinä niin Saudi Arabian hyvä esimerkki ja muita alueita te niin valmistellaan samalla tavalla nyt, kun mennään tästä eteenpäin. Eli kasvustrategia ja ongelmanratkaisija, niin siinä on, siinä on oikeastaan niin kuin kaksi tärkeää asiaa, joka, joka niin nyt tulee olemaan meidän meidän fokuksessa, kun viedään, viedään asiat eteenpäin.